Moi vai kaikki, tässä on Igor in Russia ja tässä on mun Sveaborg-sarja eli Viaporin maarintaman sarjan, jossa mä käyn läpi kaikki 37 pääkaupunkiseudun ensimmäisen maailmansodan tukikohtaa. Tänään ja nyt me ollaan Viikissä, tukikohta 14 ja asema 1. Ennen kuin jatketaan, tiedät mitä tehdä. Sä voit tukea mun työtä ja klikata subscribe eli tilaa mun kanava ja tietenkin jättää tykkäys tuohon alas. Kiitoksia. Ja lähdetään ilmaa ja katsotaan miltä tämä näyttää. Tuossa eessä kulkee Lahden väylä ja itse asiassa tämä Lahden väylä läpäsi tämän tukikohdan kahtia. Ja toinen puoli on sitten tuolla, toinen puoli on sitten tuossa toisella puolella tätä Lahden väylää. Tässä tukikohdassa, tässä asemassa ja tässä asemaa ykkösessä on kaivettuja ja louhittuja hautoja. Näitä reunoja sitten, haudan reunoja on sitten korotettu maanpenkereillä ja osin tuettu harkkokivillä. Tässä on taisteluhautaa 150 metriä ja tämän aseman eteläosassa on sitten yhdyshaudan sivustolla leveä useamman ampujen avoin tuliasema. Täältä löytyy 3 konekiväriasemaa, josta yksi on muurattu kivestä ja yksi betoninen. Sitten on suojahuone keskellä asemaa. Ja pohjoisessa on sitten louhittua hautaa ja harkkokivillä tuettui osiin. Aseman länsiosassa on sitten suurikokoinen muinoin hirsistä ja sitten kivistä ja betonista rakennettu suojahuone. Astutaan peremmälle ja koetaan Viaporin maarintama. Boom! Ja täällä me ollaan. Aika korkealla ja aika siisti asema. Ei ole hirveästi mitään roskia. Tätä on siis hoidettu, mikä on kiva, aina kiva juttu. Tässä nähdään vähän louhintatyötä. Ja tasasin välein kuoppia valmisteltuna esimerkiksi luultavasti jotain suojahuoneita varten. Ja tässä on vähän isompi. Tämä on taas tyypillisen tapaa, siis Helsingin korkealle paikalle sijoitettu asema. Ihan sodankäynnin perusteita. Tässä ollaan alamäessä, tai riippuen tulosuunnasta. Voi olla myös ylämäki. Ja jälleen kuoppa. Näitä alueita on kunnostettu ulkoilualueeksi. Ja tässä on kivoja siltoja ja muita ylityspaikkoja. Itse kyllä suosin näitä itse juoksuhautoja. Vaikea kulkuista. Konekiväriasema.
sitten räjäytetty katto. Tässä me nähdään katto-osa. Paksua. Ja tuossa sivussa. Tuossa noin. Ja tässä me nähdään jäähdytys, konekivärin jäähdytystä varten varattu tila. Tai tommonen, mikä se on nyt on, syvänne. Siellä olisi ollut vettä. Ja tässä betonista ja muuratuista kivistä tehtyä sitten tosiaankin tätä konekiväriasemaa. Tuossa eessä on traverssi. Ja toi on siis traverssi, joka on tarjoaa siis tällaisessa taisteluhaudassa olevalle suojan olemalla tuommoinen 90 asteen kulmassa oleva seinä tai suoja. Nyt se on kiveä, se voi olla myöskin betonia, riippuen sitten rakennuskohteesta. Nämä on tyypillisiä myöskin. Ja mitä se tekee, on siis se estää suurimpia tappioita. Tarjoaa suojan monelle miehelle, että jos sattuu pommi räjähtämään, niin se ei tapata nyt liikaa ihmisiä kerralla. Pitää matkaa. Tässä nähdään yhdyshautaa tässä näin. Ja alempana taitaa olla taisteluhauta, eli tuossakin nähdään konekiväriasema. Yksi harvasta. Vähemmän hoidettua. Ja tää on sitten maahan kaivettua. Portaat. Kiviportaat. Hyvää työtä. Kivi lohittuu kiveä täällä alamäissä, niin kuin tyypillisesti aina on ollutkin. Tää on sitten kokonaan betonisoitua. Betonituettua. Ja tässä nähdään paremmin tuo jäähdytysastia. Se on jännän vino muuten. En ole tällaista nähnyt kovinkaan usein, ellei taitaa olla ensimmäinen muutenkin. Miksi? Tässä nähdään tätä yhdyshautaa. Tätä yhdistetään sitten tuonne ylös. Tiedätkö miltä ajalta nämä juoksuhaudot on? Ehkä joltain ja 1920. Kun se meni lähelle, 10 vuodella. Eka maailmansota. Suomi kuului Venäjän keisarikuntaan. Täällä valmistauduttiin sotiin. Moikka! Ja näin. Nyt ollaan tässä. Jatketaan matkaa. Tässä on jälkien louhintatyöstä paljon. Ja tässä yhdistyy aikaisemmin kulkemamme yhdyshauta. Ja tää saattaa olla itse asiassa niiltä ajoilta. Voisiko olla? En tiedä. Voisi olla ainakin ruosteen perusteella. Niin, tässähän on portaat. Portaat tänne yhdyshautaan. Ja siitä nähdään toi suurikokoinen suojahuone. Suojahuoneen valmistelut ollut sitten. Tästä olisi tullut aika massiivinen. Massiivinen suojahuone. Muurattuu tukikohtaan.
Mm-hmm.